sieltä saadaan Jefferson dos Santos. Siellä sama kulmamies kuin äskeisessä kamppailussa. Lepposa rauhallisesti tuntuu brasilialainen astelevan kehään. Joo, no sehän on toki brasilialaisille luonteen omasta, niin ei turhaan jännitetä mitään, eikä turhaan höttyillä vaan. Otetaan asiat, elämä ja asiat tolleen rauhallisesti, niin sehän on hyvä. Meillä olisi monella varmasti siitä syytä ottaa oppia, turhaan ressata näitä juttuja. Vakavamielisesti toki, koska onhan toi sinänsä aika vakava paikka, kun mennään häkkiin, mistä toinen yrittää sua lyödä. No se ei oo asia vaatimalla vakavuudella, joo, mutta... Mutta tosissaan... Siinä... Täytyy myös nostaa hattua, että hetki sitten on otellut Carlos de Acevedo. Tunteinen tuli siihen kuitenkin kaverin kulmaan. Vaikka varmasti ajatukset on ehkä jossain muualla kuin tässä hetkessä. Kyllä, hattu päässä. Mutta se on hienoa nähdä tämmönen uransa lopettanut kaveri vielä lajin parissa. Joo, tuskin vaikka otteleminen loppui, niin tuskin voisi kuvitella, että jos noin pitkään tätä työkseen tehnyt, niin eiköhän hän vielä jossain määrin olla lajin parissa. Jefferson! No niin, sitten hetken kuluttua. Ja seuraava ottelija tulee Turusta, edustaen FinFighters Jimiä. Ottelija on ikää 31 vuotta ja viidesti otelleena 2 voittoa ja 3 tappiota. Hyvät naiset ja herrat, annetaan iso käsi Miki Saaristo!
No niin, siinähän oli vähän toisessa kädessä Pride ja toisessa Blade ykkösen alkukohtaus. Kyllä, toisaalta Missi Saaristohan tunnetaan myös Suomen Wesley Snipesina. Hyvin, hyvin osuva tota sisääntulo. Missi Saaristo! Showmies, tämähän on kuitenkin showlaji. Ottelu käydään 63 kilo sarjassa, 3x5 minuutin eri. No niin sitten. Ottelijat valmiina, yleisö valmiina, selostuskoppi valmiina, katsoma toivottavasti kotona valmiina ja sitten lähdetään. No, siinä. Ihmiset läpyt yhteen ja sitten ne roskat silmistä. Joo, siellä erittäin näpsäkkä, nopea alapotku. Dos Santosilta, niin kuin myös Misiltä. Misi ottaa taas häkikeskusta itselleen. Molemmilla näyttää olevan sähäkät, nopeat kädet, nopeat potkut. Siinä lähti jo ensimmäinen lyöntiosuma Misiltä. Jotenkin se, missä vaaran tuntuu ilmassa. Varsinkin kun Dos Santos, kun lyö, niin nostaa brasilialaisesti tolleen leua ylös, niin se on kyllä vaarapaikka. On, no varsinkin Misin tasosta lyöjää vastaan. Kyllä. Kippivoimaa löytyy ja tarkkuut sitäkin enempi. Jotenkin tässä on semmoinen, niin tyrmäys haisee ilmassa. Nyt osui Misi pari kertaa tosi kovaa. Dos Santos käänsi päätä siitä pois. Nyt osui taas kovin. Nyt haiskahtaa kyllä tyrmäykseltä. Jonkin verta tuntuu siltä, että tosissaan kun se osuma tulee, niin toki Misi lyö kovaa ja tarkkaan, mutta ei ole myöskään ehkä ihan maailman paras vastaanottaja. Oi, sieltä lees kyllä. En tiedä, vaseliini tai hampasuojat vai mitkä sieltä lees pois, mutta Dos Santos se selkeästi ajatteli, että ottelu pistetään siksi aikaa tauolle, mutta no niin, nyt Misi antoi siitä tauon. Hammassuojat suuhun. No niin. Se on tärkeintä suojat suussa, koska Misi lyö sen verran kovaa, että muuten voi olla hammaslääkäri käyntiä, niin kun pääsee takaisin kotiin Brasiliaan. Kyllä, joo, tossa taas nähtiin, kun toi lyö toi Dos Santos, niin hän lyö sen suoraan niin, että hän nostaa leua ilmaan ja se on kyllä vaarallinen homma. On, on. Misi selkeästi tässä nyt on se teknisempi ja lyöjä ja vaikka Dos Santoskin tässä koko ajan tekee jotain, niin kyllä se Misi on, joka määrää taas tahdin. Kyllä. Siellä Misi taas osui vahvasti. Siinä oli kyllä aika monen home run lyönti niin sanotusti. Ja sit Misi otti juoksevan potkun vatsaan ja se osui kyllä hyvin, koska heti näki Dos Santosista, että olkapäät silleen jähmetty siitä tai jännetty. Erittäin sähäkkä alku Misi Saaristolta. Saaristo ei selkeästikään halua antaa niin milliikään tilaa täällä Dos Santosilta ja aikaa varsinkaan toimii. Tosin nyt Dos Santos myös itse osui hyvin. Kyllä. Ja toivottavasti noin tietysti lisää hänen itsevarmuuttaan, kun tuossa on ollut aika sähäkkä alku ja ehkä ei ihan semmoinen, kun hän olisi itse halunnut. Siinä Misi osui hyvin kontras alapotku suoraan kasvoihin. Oi, ja nyt tuli taas erittäin hyvä osuma. Vaarallista peliä tuo brasilialainen pelaa. Kyllä. Hyvin on osunut nämä, koska Misille nenänpää jo punottaa. Toki suomalaisilla näkyy hyvin muutakin nämä kaikki pienetkin naarmut, kun ollaan tämmöistä. Oi, ja sieltä Misi osu taas hyvin leukaa. Oi, Saaristo on hyvä osuma hammassuojat myös toisen kerran. Tää on nyt, nyt alkaa olla loppualkua. Siellä nyt. Hyvin sitoo brasilialainen, mutta nyt osu kyllä tosi kovaa. Tuomari on siinä ihan vieressä katsomassa. Misi jo vähän kattelikin, että onko se tuomari näkeeksi tämän kaiken. Hienosti kyllä brasilialainen toisaalta myös keräsi tässä pystyy sieltä, niin nyt enää pitäisi löytää ne hammassuojat, josta ettei seuraavaksi kerralla leikoja. Kyllä, no niin, nyt tuomari käy siinä välissä laittamassa. Misi on siinä heti valmiina. Nyt tulee, oi jo, taas jälleen kovaa osuma ja jälleen. Ja nyt tuomari pitäisi pistää tämä kesken. Oi. Kyllä. Koti yleisö arvostaa, Misi kyllä arvostaa. Kyllä. Brasilialainen vähän turhaa siinä yritti jotain protestoida, mutta ihan aiheellinen keskeytys. Kyllä, kyllä. Siinä muutenkin brasilialaiset kaksi kertaa lähti hammassuojat pois, että se kertoi jotain vähän siitä, että joku toinen halusi hengähdystaukoa tai sitten
siitä, millainen kontrolliottelijalla ylipäätään on ottelu. Mm-hmm. Siinä vaiheessa, kun moukkuu tulee suuhun ja verta alkaa vuotaa nenästä, niin kannattaa alkaa miettiä, että onko se protesti sittenkään paikallaan. Kyllä siellä hienosti mielin sen verran tuota pettymystä, kun Visi tuli, niin kätteli siinä. Vaikka aluksi pyöritteli päätään. Mutta kyllä tosi, varmasti hän itsekin tiesi sen, että ihan aiheet pistettiin keskeen. Näyttävä voitto ensimmäisessä erässä Misille ja tuota tästä varmasti kohti seuraavaa hamaraa tai jotain muuta. Kyllä. Mielellään Misiä katsoo ja toivottavasti saa paljon otteluja. Tai saa ottelumahdollisuuksia nyt Hamara. Nyt on ollut hyvä koti varmasti Misille ja Misiinkin piti sen lupauksen saada nyt loppupelleille. Nyt loppupelleille, joo. Prassi-ilta mennyt nyt ihan niin kuin... Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, tuomari keskeyttää ottelun ajassa 3 minuuttia 42 sekuntia ensimmäistä erää. Teknisellä tyrmäyksellä by Technical Knockout, Mikimi Saristo! Se oli semmonen se Miki, Suomen Vestis Nais Saristo. Kyllä. Reivit pystyy. Ei muuta kuin tosissaan. Ei muuta kuin tuota kannat kattoo ja reivit pystyy, niin kuin sanotaan. Jaa, Miki. Tästä ensin ottelu. Ottelupalkinto käteen. Otteluisäntänä toimineelta Paimion lattia- ja rakennustyötä. Jos ette kuule, niin Paimion lattia- ja rakennustyöt jakaa otteluisännän palkinnon Mikille. Miki, nopea kommentti. Mä kattelin tuossa tuomaripöydän vieressä, että se ensimmäinen oikea kun osui kaveriin ja se tippui kuin märkä rätti. Olitko yllättynyt, että se nousi vielä sieltä? Aika sitkeä kaveri. Hei, antakaa oikeastaan toinen tuo Brasiliasta asti tänne otteluun. Antakaa aplodita. Big round of applause for Brazilians! Kiitos paljon, kiitos. Mahtavaa. Kaikki, iso käsi, vielä kerran upea intro, upea ottelu. Miki Saaristo! Mikki Nissi Saaristo. Sitten kaverikuvat ja sen jälkeen päästään illan pääotteluun, toiseen pääotteluun. Markus Mäkiventänä vastaan Patrick Tietilä. Kyllä. Tää on Suomi-Suomi-ottelut on aina mukavia. Tää on jotenkin vielä kahden erittäin sympaattisen ottelijan välinen kohtaaminen. Ja usein perustellaan sille, että miten suomalaiset otella keskenään. Että siinä vaan menee kahden ottelijan tai jommankumman rekordipilalle. No, näitä herroja ei kiinnosta. Ja nyt täytyy varastaa meidän kollegalta ylilyönnistä. Kyllä siellä hyvin analysoitiin tätä, puhuttiin, että jos Jenkeissä jaetaan BM-vyötä, eli bad MFR, niin nyt voisi jakaa kyllä semmoisen niin kuin nice MFR-vyön, tai oikeastaan Suomen positiivisen ottelijan vyön. Koska tässä on kaksi semmoista kaveria, että kyllä on asenne tähän otteluun semmoinen aina ilo.